koskaan miettinyt, missä kielessä on vähiten sanoja? Espanjassa on satoja tuhansia sanoja, Havaijissa tuhansia. Jopa pienimmissä kielissä, kuten pirahassa, on silti suuri määrä sanoja. Mutta entä jos sanoisin, että on olemassa kieli, jossa on vain 100 sanaa? Tarkalleen 137 sanaa. Kyllä, kuulit aivan oikein. Aika uskomatonta. Kielen nimi on Tokipona, joka luotiin vuonna 2001, kun Sonja Lang halusi yksinkertaista ajatteluaan ja auttaakseen itseään vaikean elämänvaiheen aikana. Koska Tokiponassa on vain noin 130 sanaa, aloin miettimään, että voiko tällaisen kielen oikeasti oppia nopeasti. Esimerkiksi 100 päivässä tai kuukaudessa. Siksi päätin ottaa haasteen vastaan. Tässä videossa mulla on 30 päivää aikaa oppia Tokipona. Tämä 30 päivää on jaettu 4 eri viikkoon, joilla on kaikilla omat tehtävänsä. Ensimmäisenä viikkona sanaston oppiminen, toisena viikkona sanojen muodostaminen yhdyssanoista, kolmantena viikkona sanajärjestys ja 4. viikkona kertausta. Aika lähtee, eli tiivistettynä 3 130 sanaa, 2 30 päivää, 1 ja kielen oppiminen. Nyt lukemaan. Näin aamusta, kun mä aloitan tämän haasteen, niin mä sanon 2 perusasiaa Tokiponan kielestä. Siinä on 120 normisanaa, mutta sit siihen on tullut myöhemmin 17 uutta sanaa, jotka ei ole niinku alkuperäisiä sanoja, mutta esimerkiksi Quillete Santa Calu. Quillete Santa Calu. Ja tää sana tarkoittaa suomeksi kierteisäntä karhu. Tai siis niinku pesukarvaa tai näätää. Aluksi mä aloin katsomaan sanastoa ja päätin sitten kirjata kaikki sanat paperille, koska jos olette kuullut, niin kirjoittamalla muistaa paremmin. Joten mä nyt sitten kirjoitan ne. Tämä on todella pitkä sana. Joo, tässä on mun kaikki nämä kirjoittamat sanat. Yhteensä 137. Ja sitten täällä on tää lausejärjestys, tutoriaalikysymys ja toteava. Ja sitten tässä on nää sanat. Nyt mä oon kirjoittanut kaikki sanat paperille. No muistinko? No ihan semi-hyvin. Mutta seuraavana mä aion kokeilla kääntökortteja. Mä etin nettisivuja ja sovelluksia, mistä tämmöisiä pystyisi harjoitella, kunnes mä löysin yhden. Tämän sovelluksen nimi oli Optimem, josta pystyi siis harjoittelemaan kääntökortteja, eli englanniksi sanottuna flashcards. Näitä kääntökortteja pystyy harjoitella monella eri kielellä, ja mä harjoittelin tässä tapauksessa Tokiponalla. Suosittelen käyttämään tätä jonkun kielen harjoittelemiseen. Jos sä vaikka tätä Tokiponaa olet harjoittelemassa, niin tää kääntökortti toimii silleen, että siinä näytöllä on teksti, sä yrität arvata se sanan, ja sit sä käännät sen kortin painamalla pinkkiä nappia, jolloin tulee näkyviin se oikea vastaus, ja jos sä saat väärin, painat punaista nappia, ja jos sä saat oikein, painat vihreätä nappia. Mä käytin tätä harjoittelutekniikkaa koko loppuviikon, kunnes oltiin valmiita siirtymään toiseen viikkoon muodostamaan monimutkaisempia sanoja. Eli tässä toisessa viikossa mun pitää oppia yhdistämään Tokiponan sanoja, että mä saisin niin kuin monimutkaisempia sanoja aikaan. Esimerkiksi kama-sona. Kama tarkoittaa tulla ja sona tarkoittaa tietää, eli se tarkoittaa sitten oppia. Tälleen mä yritän harjoitella seuraavaksi. Päivä numero 8 ja mun kannattaisi varmaan tehdä silleen, että pitäisi ehkä niin kuin laittaa itemeihin niin kuin laput, kaikki esineihin laput. Aina kun katsoo sitä esinettä, siinä lukee se, mitä se tarkoittaa Tokiponaksi. Sitten mä niinku osaan nopeammin yhdistellä ne sanat, kun siinä pitää aina yhdistellä sanoja aika paljon. Okei, tässä näkyy päävärit. Tässä on punainen, keltainen, sininen, sitten on valkoinen ja musta. Ja kun ne yhdistää, tässä on vähän epäselvän näköinen, mutta kun punainen on loja ja keltainen jelo ja sininen on laso,
Jos punaisen ja keltaisen yhdistää, tulee oranssi, loje jelo. Siitä tulee yhdyssana. Sitten jos sininen ja keltainen yhdistää, laso jelo, vihreä. Sitten jos punaisen ja sinisen yhdistää, siitä sitten tulee violetti, laso loje. Tää on loogista, tosi loogista. Ja sitten näissä sävyissä valkoinen ja musta. Valo ja pimeä. Nämä kuulostaa tosi tutulta suomalaisilta. Nämä on otettu suomen kielestä. Valo otettu valosta ja pimeä otettu pimeästä. Kunhan halutaan sanoa harmaa, niin tulee pimeä valo. Tämä kuulostaa niin jotenkin oudolta suomalaisen korvaan, mutta pimeä valo. Tämmöinen logiikka siinä on. Tätä samaa logiikkaa käytetään myös esimerkiksi eläimiin liittyvissä sanoissa. Itsessään eläin-sana tarkennettuna maanisäkäs tarkoittaa soveli. Ja vaikka suuri tarkoittaa suli ja pieni lili. Näistä voisi saada niinku erilaisia eläimiä aikaiseksi ja noita väriäkin käyttämällä. Esimerkiksi vaikka elefantti, sen voisi sanoa soveli, suli, valo, pimeä. Kirjaimellisesti sanottuna suuri harmaa eläin. Anna toisen esimerkin, joka liittyy ihmisiin. Itsessään ihminen tarkoittaa Jan. Jos haluat sanoa kaveri tai ystävä, sä voit sanoa Jan Pona, eli kirjaimellisesti sanottuna hyvä ihminen. Eli tälle näitä voisi yhdistää näitä sanoja. Tällä toisella viikolla mä kirjoittelin paperille näitä yhdyssanoja. Ja sen lisäksi mä yritin sanoa joka ikisen esineen, mikä mun eteen tulee. Lupa, ilosana, lennoka, supamoku, supamonsi, ilolava, ilositelen, iloveka, ulopulipu, ilokipisi, linja, nopa, lipulinja, pokimonsi, lipusana lili. Musta tuntuu, että nyt seuraavaksi voimme siirtyä 3. viikkoon, eli lauseiden muodostamiseen. Nyt olen siis oppinut sanat, joten nyt mulla on helpompi rakentaa lauseita, mutta mun pitäisi sitä ennen oppia sanajärjestys siinä lauseessa. Siksi katoinkin ohjeita netistä. Okei, eli mun käsityksen mukaan aina ennen verbiä on sanali ja objekti sitten edeltää kirjain E. Vaikeinta lauseessa rakenteeltaan oli sana la. Tämä sana siis tarkoittaa suomeksi suurin piirtein sanoja kun tai jos, mutta sana la tulee 2 lauseen väliin. Seurasin kuitenkin saman sivuston oppeja, mitä äskeisessä klipissä näitte, mutta tarkistin vielä ChatGPT:ltä, että oppi menisi varmasti pääkoppaan perille. Mutta ei siitä sen enempää, arvatkaapas mitä. Seuraavassa klipissä näette itse Laketupin puhuvan tätä hienoa kieltä. Temposanopini Lamipana, temposanopini, lamipana, sitelentävä ilo, kepeken jan touko, temponi, lami kamasona, lilipipali, mi, lon temponi, eli suomenneksi sanottuna, eli mulla oli eilen live-striimi toukonkaan ja sitten siinä on noin pieniä liikkeitä tähän videoon, että minkälainen video mulla on tulossa. Tuli tommonen pieni Tokipona-harjoitus, että on verta osaan jo. No niin, mainiota. Siis kuulitte, kuinka hyvin minä osaan jo tätä. Mutta tämähän ei kyllä loppunut tähän, vaan minä jatkoin koko loppuviikon tätä treeniä. Mutta nyt siirrymme viimeiseen eli 4. viikkoon. Viimeinen, eli 4. viikko alkaa, joten lukuvuosi alkaa lähestymään loppua. Oli kuitenkin käytävä aiemmat asiat läpi, sanat, yhdyssanat ja lauseet. Keksin keinon, että miten ne saisi pääkoppaan muistiin, nimittäin kirjoittamalla päiväkirjaa, koska jos ei sitä itse käytännössä käytä, on puhuminen hidasta ja kankeaa. Aluksi homma tuntui kankealta ja epävarmalta, mutta kyllä se siitä alkoi lutviutumaan. Yritin jopa kääntää mun vanhoja videoitani Tokiponaksi. Tämä ei mennyt aivan suunnitelmien mukaan. Mutta te, jotka haluatte nähdä tämän videon, niin olen suunnitellut hyvän julkaisupäivän, nimittäin en ikinä. No mut joo, opiskelu alkaa näyttämään tarpeeksi hyvältä. Ja samalla olimme käyneet kaikki 4 viikkoa loppuun saakka. Vaikka 2 päivää jäi jäljelle kuukaudesta, päätin lopettaa tämän opiskelun tähän, koska niitä 2 päivää ei saanut mitenkään järkevästi 4 viikkoon jaeteltua. Mut anyway,
Mä nyt kuvaan tähän mun kielinäytteen, että miten mä oon edistynyt tässä Tokiponan opiskelussa. Temponi lami lukin esitelen mi. Mikama sona ei io, sin mutelon mun ni. Nilipilin, musilipona tava mi. Lami kentoki lilipona, kepeken tokipona. Pona tava sina, aletan ni, sinä lukin esitelen tava, ni tava pini. Mi pona tava, sinä ale. No mitäs pidit tästä minun puheestani? Mukava kuulla. No tähän lopuksi vielä, kuinka hyvin opin asiat. Minusta sanasto meni erittäin hyvin, mutta yhdyssanoissa oli ehkä vähän vaikeuksia vielä lopussakin, koska niistä 130 sanasta piti rakentaa aina tietty sana. Lausejärjestyksen minä osaan, vaikka virheitä saattaa esiintyä lauseen alussa tai lopussa, mutta antaisin arvosanaksi itse tälle minun opiskelulle 4-10 arvosanan 8. No mutta kiitos kun jaksoit tänne asti kyylätä sinun kännykkääsi, jossa näkyy minun lärvini. Muista ottaa kanava haltuun ja tilata kanava tosta alta, tai missä ikinä se onkaan, ja tykätä videosta. Se on varsinkin tossa alla. Joten mukavaa loppupäivää tai yötä. Nähdään. Moro moro!